No niin, paaston ensimmäinen vuorokausi on takana ja päätin jatkaa. Ei ole mitään huonoa oloa ja nyt on illasta vähän ollut väsyneenä ja sen yhteensä mitä kävelin 5 kilsaa kävellyt tänään rauhallista. Ja katso mikä aamulla on fiilis, jollei mulla nyt ole mitenkään paha olo tai energiat hukassa tai mitään sellaista, niin varmaan lähden aamukävelylle, aamulenkille ihan normaalisti. Että semmoista. Ei ole mitään kipuja, eikä mitään muutakaan ihmeellistä. Että tosiaan niin nyt on vähän reilu 24 tuntia ollut syömättä. Ää, tosiaan mulla on se veren sokeriseuranta Libre käsivarressa, niin mä näen tällä kännykällä ja mulla on hälytykset päällä. Että jos tulee joku verensokerin romahdus yhtäkkiä, niin saan sitten saman tien infon. Ja mulla on alarajahälytys on 4, että ei silleen mitään. Mutta just äsken se on mennyt tossa 5,6 ja 6,1 on sahannut tasaisesti koko päivän sitä väliä ja viime yön. Ja aamulla oli pieni nostopiikki silloin kun heräsi ja se meni siitä sitten taas ohitte niin kuin aina muutenkin tähän mennessä. Ei siinä mitään. Äsken katoin sen verensokerin, nyt se on 5,5 eli normaali. Eli ei ole niin kuin vuorokauden syömättäolon jälkeen niin verensokerissa yhtään mitään ihmeellistä. Ei ole ollut, se on todella tasainen, ei ole, niin kuin, ei ole ylösmenoja eikä alasmenoja, että sillai. Mutta ei mitään. Tässä on kello yli 10 yli 10 jo illalla, että mua rupeaa vähän väsyttää, niin mä ajattelin, mä menen nukkuun. Nukkuun pikkuhiljaa, niin jatketaan aamulla. Se on moro.